oot sä huomannut, että sun energia ja tunnetila tarttuu myös muihin ihmisiin? Tässä on 3 tapaa, miten sä pystyt vaikuttamaan siihen. Pointti 1. Pysähdy hetkeksi ennen kuin sä johonkin tilanteeseen meet. Jos sä oot vaikka hermostunut tai hirveän kiireinen, niin sä tartutat sen fiiliksen helposti muihin. Eli ota pieni hengähdyshetki, mikä lisää tietoisuutta, ja sitten juttele. Pointti 2. Peilaa sitä omaa tunnetilaa myös muiden fiiliksiin. Eli sanotaan, jos joku vaikka puhuu tosi rauhallisella temmolla, niin sä voit vähän hidastaa sitä omaa kertomisen nopeuttasi. Eli tällä tavalla saa peilattua sitä ja tuotua semmoista yhtenäisyyttä siihen kommunikaatioon. Mutta ei liikaa mielellään, muuten sä helposti viestit vähän epäaitoa vaikutelmaa. Ja pointti 3. Pyri aina tuomaan jotain positiivista jokaiseen tilanteeseen. Ja mielellään hyvän fiiliksen muodossa. Eli hymy, innostunut meininki, katsekontaktina, kaikki innostaa myös muita siinä tilanteessa, missä kulloinkin oot. Eli jos sä tuot positiivista energiaa pöytään, niin muut osaa kyllä sitä arvostaa. Joten seuraavaksi, kun sä menet jonkin keskustelutilanteeseen, niin ota yksi näistä vinkkeistä vähintään testiin. Ja pyri tuomaan mukanas ja muihinkin tartuttamaan aina semmoinen positiivinen ja rento fiilis.